En mä tiedä. Otappa sellainen omppu siitä. Mä en voi syödä. En mä halua. Miten sä kommentoisit? Suolasta. Onkohan tääkin? Mä vähän jännittää. Hei. No jumala. Suolaisia omppuja. Nää tykkää omenansa suolattuina. Ei syödä ehkä niitä omppuja. Mä en ainakaan halua syödä niitä omppuja. Syödään vaan nää. No tässä nää nyt menee. Niin. Myöhäistä se nyt ei enää. Ehkä sitä ehtii 15 palalla jo tottua siihen. No kyllä se omena sieltä sit lopulta alkaa maistuu. Tai maistuuhan se omenalle, mutta siis siinä on vaan semmonen... Elä sotkin, me ollaan sängyllä.